Porekan-sää. Eilen satoi Helsingissä kaatamalla ja Pohjois-Suomessa oli myrskyisää. Etelä-Suomessa on helle ja siellä on kuollut 50 ihmistä, koska siellä on niin kova helle. Porissa satoi purilaisia. Espoossa oli niin kova helle, että ihmisiä muuttui poroiksi. Maanantaina on pilvistä ja siellä satoi kaatamalla. Tiistaina oli tavallinen ja aika kylmä sää. Keskiviikkona satoi lunta 10 metriä. Torstaina suli lunta 10 metriä ja tuli lisää 20 metriä. Perjantaina salamoi koko päivän. Lauantaina tuli taifuuni ja sunnuntaina tuli iso tornado, joka hajotti 50 taloa ja 200 puuta. Ja uutisia. Helsingissä oli tapahtunut ketjukolari, jossa oli tuhansia autoja. Tampereella Ilves voitti Tapparan 100-0. Sahalahden koulua suurennetaan ensi vuonna. Kiusaaminen on jatkunut kaikissa kouluissa. Putum!